Oikee työilmapiiri ei rakennu mistään värivalinnoista tai pintamateriaaleista, vaan tietiskin niistä työkavereista. Täältäkin löytyy sellaisia persoonia, että voit kyllä olla varma, että ei oo toista samanmoista. Tapaus numero A. Toimiston virallinen vihre päällikkö. Kekko koira kun kiappuu, niin ei kyllä kukaan malta olla vahtaamatta. En nyt sit tiedä, meneekö tää vihryken välistä työrauhan rikkomisen puolelle. Tapaus numero B onkin jo pikkasen erillistä rauhasampaa sorttia. Raffines suunnittelu näes vaatii vähän keskittymistä. Martta Hurtta on vielä assistentti, mut mä oonkin vähän parempaa pataa tuo Anne-Mari kanssa. Joo, kyllä mä vähän eka epäilytti, kun Topi palkattiin tänne, että mitähän se tulee menemään, mutta kyllä jo silleen lyhyessä ajassa on huomannut, että kyllä siellä on sellaista johtajapotentiaalia, että se Topi osaa johtaa sille omalla esimerkillä, että silloin kun meinaa iteltä loppuu usko kesken, niin Topi jaksaa kyllä tsemppaa. Johtajapotentiaalia. Kirisikkana kebabisseassa on tapaus numero C, joka tarvitsee ihan vieraanvaraisuuden vuoksi esitellä vieraskielellä. Elikkä meillä on espanjol de la oficina es responsable del desarrollo de la comunidad de trabajo. El trabajo obviamente es exigente porque estos perros son conocidos por su larga siesta. Kyllä sitä vaan ihan kaiken karevasta sakkia tähänkin toimistoon mahtuu. Onko sekin nyt sitten uhka vai mahdollisuus? Rikkaus vai rasite? No, kunhan tässä nyt toimeen tullaan, niin kaipa se on vähän molempia.